du. Kyllä yksi kyrvä syy. Voi vittujen vittu! Mene säkin kotiin. Painu helvettiin. Vitun mulla. Jumalauta! Älä, älä, älä! Voi vittujen kevää!
Morjesta, tiski ja tiskit koneeseen. Voi vittu. Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käyt puottamassa voi jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltä ees kuulostas? Vittu. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Voi vittu! Ei saatana! Mm-hmm.
Päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Jumalauta! Joo, sinä et sitten kaikki asunut jaettua. No, ens kerralla. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Kevää. Satana! Kevää.